Moikka! Tänään tehdään broileripasta-salaatti. Kylmänä tarjottava salaatti, jonka voi tehdä vaikka vähän etukäteen. Vaikka sitten seuraavan päivän lounaaksi ottaa töihin mukaan. Nyt tehdään sitten kastike pasta-salaatille, eli ensimmäisenä kuoritaan banaani. Ja murskataan se haarukalla ihan pieneksi. Noin, banaani on murskattu. Sen jälkeen lisätään sitten kermaviili. Vähän mustapippuria. Ja vähän suolaa. Sekoitus. Ja tämän jälkeen lisätään sitten kastike tänne esikeitettyjen pastojen joukkoon. Noin, sitten lähdetään paistamaan broilersuikaleita ja laittamaan muita aineksia tähän salaatin joukkoon. Laitetaan ensin tilkka öljyä paistinpannun pohjalle ja pieni määrä karria. Saadaan hyvä pehmeä maku siitä, kun karja vähän öljyssä, kuumassa öljyssä pyöritellään. Ja sitten lisätään hunajamarinoidut broilersuikaleet. Broileri ei tarvitse kypsetä hirveän pitkään, että muistakaa se, että on hyvä, että jää mehukkaaksi sisältä. Sitten muita aineksia laitetaan varsiselleriä, punasipulia, omenaa ja persikkaa. Ja leikataan varsiselleristä ihan pieniä viipaleita. Noin. Ja sitten nämä tosiaan kaikki ainekset sekaisin tänne salaatiin. Ekaksi punasipulit. Omenakuutiot. Ja persikkakuutiot. Sitten tämä varsiselleri, mikä leikattiin. Ja viimeisenä sitten nämä broilersuikaleet, jotka täällä paistettiin ja annettiin vähän niiden jäähtyä. Sitten käännellään varovasti salaatti sekaisin. Salaatti kannattaa ennen esille laittaa, niin laittamaan muutamaksi minuutiksi kylmään, jotta ne maut siellä sitten tasantuu. Ja sen jälkeen sitten viimeistelyhommiin, eli laitetaan pinnalle parmesaanjuustoa. Ihan tämmöisellä kuorimaveitsellä voi laittaa lastuja. Juustohöyläky käy oikein hyvin, tai sitten ihan raastaa, että siinä ei ole kastin merkitystä, mikä on se muoto. Tämmöisiä pieniä lastuja tähän pintaan, niin antaa semmoista kivaa ruokaisuutta siihen. Pistetään vähän basilikalehteä vielä. Noin, ja sitten lisäkkeeksi patonkia. Se, mitä tästä pastasalaatista jää nyt yli, niin ottakaa huomenna mukaan lounaalle. Me nähdään jälleen huomenna tiistaina. Moikka siihen saakka! To be continued.